Terveys- ja sosiaalipalvelujen tarjoaminen ei ollut se tarkoitus, minkä takia hyvinvointialueet perustettiin. Tarkoitus oli ajaa varsinkin terveyspalvelut kokonaan pois. Ei nyt ihan täysin käytännössä, mutta sillä tavalla, että ainakaan köyhille ihmisille ei ole mitään terveydenhuoltoa. Samoin palvelutalot, myöskin sairaalaosastot. Tiesittekö sen? Toinen tärkeä tavoite terveydenhuollon suhteen hyvinvointialueella oli tämä, että saadaan verotusta korotettua. Tiesittekö tämän? Tämä on Soraääni kanava ja mä oon Hannu Heino. Nyt on tulossa taas mielenkiintoinen live, eli live taas kerran sunnuntaina 5.11. vuonna 2023 ja kello 19 alkaen. Mä kerron teille tämän aika surullisen tarinan, mistä näissä hyvinvointialueissa todellisuudessa on kysymys. Eli se olennaisin asia on se, että niin kuin olette nyt jo huomannut, niin nämä päättäjät, jotka ovat hyvinvointialueiden päättäjiä siellä aluevaltuustossa, he ovat samoja henkilöitä, jotka ovat myöskin kuntien päättäjiä ja toisaalta valtion päättäjiä sitten eduskunnassa. Ja he huomasivat tämän, että valtion lainamäärä kasvaa ja niin poispäin. Sosiaalikulut kasvaa ja myöskin terveydenhuoltokulut kasvaa ja he halusivat kehittää siihen hyvän suunnitelman, että miten tämä asia voitaisiin korjata. Heidän ratkaisu ei ollut se, että nämä palvelut pitäisi todella ihmisille tarjota, vaan he päätyivät siihen ratkaisuun, että tarvitaan joku konsti, millä nämä palvelut voidaan kaikessa hiljaisuudessa ajaa alas, niin että me tavalliset kansalaiset emme koskaan edes tajua, että mitä tapahtuu. Meille tullaan kertomaan, että tämä on välttämätöntä ja näin säästöjä on ja toiminta on tehokkaampaa, kun on keskitetty. Mutta näin se ei todellakaan ole. Näille väitteille ei ole minkäännäköistä perustetta, mutta tämä on kyllä sen verran mielenkiintoinen aihe, että kannattaa tulla sitä liveä katsomaan. Ja tässä on nyt yksi mielenkiintoinen otsikko teille, niin kuin olette ehkä ehtineet lukemaan jo tästä näytöltä. Eli rajun suunnitelman koostanut virkamies puolustaa terveyspalveluiden keskittämistä. Kuntien elinvoima ei kuulu hyvinvointialueelle. Eli tämä päättäjä voi nyt täällä aluevaltuustossa tehdä päätöksiä, jotka on tuhoisia hänen kotikunnalleen, jota hän ei olisi voinut koskaan tehdä. Esimerkiksi Turun päättäjät, jos he olisivat tehneet vastaavia päätöksiä Turun kaupunginvaltuustossa silloin, kun tämä terveydenhuolto kuuluu Turun kaupungille, niin he eivät olisi enää saaneet ääniä. Mutta nyt he voivat Turun kaupunginvaltuustossa valittaa ja voivotella sitä, että voi kun nyt palvelut huononee ja muuta, että onpas tämä nyt ikävä, mutta me emme voi mitään sille, mutta me vaadimme, sama ihminen siellä kaupunginvaltuustossa vaatii kovasti hyvinvointialueelta toimia ja itse on päättämässä sitten aluevaltuustossa nimenomaan näistä karsimisista. Tämä on hyvä tapa vältellä vastuuta.
aika paljon tästä juttelen, ja tämä juttu vielä otetaan tämä alaotsikko tässä vielä, eli kunta-alan tutkija pitää ymmärrettävänä, että kunnat ovat nousseet puolustamaan terveyspalvelujaan. Periaatteessa hyvinvointialueen ei tarvitse ratkaisuissaan huomioida kuntien elinvoimatekijöitä. Näihin kannattaa kiinnittää huomioon, koska ne on hyvin tärkeintä pointteja tässä asiassa. Eli hyvinvointialueet on tämmöinen kulissi, mikä on tarkoitettu nytten päästämään nämä vastuunkantajat niin kuin vastuusta. Kuntapäättäjät voivat sanoa, että joo, kyllä, me nyt terveyskeskukset meidän kunnasta häipyy kaikki, mutta en voi sille mitään, koska olen vaan täällä kunnanvaltuustossa, kaupunginvaltuustossa, enkä voi sille mitään, mitä nämä aluevaltuustot sitten päättävät. Samoin valtion päättäjät, eli eduskunta, josta myös hyvin moni näistä eduskunnasta on siellä aluevaltuustossa kanssa päättämässä näistä leikkauksista. Mutta eduskunnassa siellä he voi taas kerran sanoa sen, että kyllä me ollaan sitä rahoitusta annettu ja niin poispäin tarpeeksi, että me emme ole nyt siitä vastuussa, vaan se on nämä aluevaltuustot, niin heidän pitää nyt ymmärtää tämä budjetin raamit ja toimia sen mukaan. Missään ei sanota, että tämmöisiä budjetin raameja ei tarvittaisi lainkaan. Miksi niitä ei tarvita, niin senkin tulen kertomaan todellakin sunnuntaina 5.11. vuonna 2023 kello 19 alkaen. Ja tämä on todella, todella julmaa, ja yksi semmoinen pointti kanssa, mistä tullaan puhumaan, niin on se, että tämä on yksi tapa saada sitä yleistä veroastetta korotettua. Että me maksamme erinäköisiä veroja kotikunnalle, me maksamme erinäköisiä veroja valtiolle, ja tulevaisuudessa hyvinvointialueet saa myös verotusoikeuden, ja tämä tekee sen, että kun hyvinvointialueet tarvii rahaa, niin he joutuu nostamaan sitä omaa veroprosenttiaan, ja mikäli ihminen sanoo, että ei voi, kun nämä muut verot on jo niin korkeat, että ei voi nostaa, niin he voivat sitten sanoa siellä aluevaltuustossa, että kun me emme sille mahda nyt yhtään mitään, että meidän vastuulla on tämä sote-juttu, ja sen takia me nostamme, että nyt on tarkoitus se, että tässä tilanteessa sitten kunta ja valtio pystyy keventämään verotusta saman verran, että kokonaisverotus ei nouse. Samoin kunta voi sitten myöskin nostaa omaa verotustaan, ja sitten kun sanotaan, että mitä, että nythän oli tarkoitus, että ei kauheasti nostettaisi veroastetta, että tämä ei nyt ole kauhean hyvä juttu, niin myöskin nämä kunta- ja kaupunkipäättäjät, he voivat siellä sanoa syvällä rinta-äänellä, että kuules nytten, että kun kyllä se on ihan totta, että tämä meidän kunnan tai kaupungin veroaste nyt nousee, mutta ei sinun rakkaan kansalaisen kokonaisveroaste ei nouse kuitenkaan, koska sitten taas vastaavasti nytten tämä sote-puolen maksut ja nämä pienenee, ja varsinkin sitten kun hyvinvointialueella on se oma verotus, niin se verotus on tarkoitus olla pienempi. Ja mikäli se sitten taas tämä hyvinvointialueen verotus täällä varhan, niin mikäli se on liian korkea ja sitä kautta sun kokonaisveroaste on liian korkea ja noussut selvästi entisistä ajoista, niin sehän ei ole meidän sun kotikunnan tai kotikaupungin päättäjien vika, vaan se on siis sen aluevaltuuston vika, että he käyttävät nyt liikaa rahaa, eli tätä jaetaan tätä
vastuuta sillä tavalla, että voidaan syyttää aina toista, kukaan ei kanna vastuuta ja voidaan nostaa tätä verotusta. Kunnat tulevat velkaantumaan hirvittävät määrät. Esimerkiksi tämä mun paikkakunnalla täällä nyt vaikka tämä iso kaupunki Turku, mikä mun vieressä on, niin se on nyt tehnyt plusmerkkisiä tilinpäätöksiä, mutta tulevaisuus on karua. Se tulee velkaantumaan julmasti. Silti Turku on kaiken maailman oodit ja muut mahdollisimman kalliita, mahdollisimman tyhjänpäiväisiä hömpötyksiä, raitioteitä ja tunnin junia ja kaikkea tämmöiseen osallistutaan, mitkä on selvästi todettu, että hyötyjiä on todella vähän. Ne hyötyjät on näitä, kenellä on jo paljon rahaa. He hyötyvät pikkasen. Esimerkiksi tunnin junassa niin nämä turkulaiset kansanedustajat, niin he hyötyvät aika lailla, kun se on sitten joku sen minuutin nopeampi se tunnin juna kuin tämä nykyinen yhteys, niin he voivat käydä sitten useammin täällä kotipaikkakunnalla Turussa sieltä Helsingistä. Ja sehän todella, kun se tunnin juna, niin senkin se matka-aika on 78 minuuttia. Et se ei ole todellakaan mikään tunnin juna, vaan se on hyvin surkea riiska paska. Mutta nyt tosiaan näistä hyvinvointialueista haluan kertoa, mikä kaikki tässä on mennyt todella, todella pahasti pieleen ja miksi tästä hommasta ei koskaan tule hyvää. Kaikki ennusteet on tätä luokkaa. Synkkää on. Minusta on ollut mielenkiintoista perehtyä tähän vähän tarkemmin ja toivon, että se on teistäkin mielenkiintoista kertoa asiasta. Mitään palveluja ei tosiaan olla parantamassa, eli nämä hoitotakuut ja muut, niin nämä nyt ovat enemmänkin niin kuin vitsi. Eli tämä palvelujen alasajo on se, mitä halutaan tehdä tällä hyvinvointialuehommalla. Keski-Pohjanmaan hyvinvointialue tässä Ylen otsikossa, eli säästötarve on 1 000 000 euroa, nyt mikään ei ole pyhää. Ei tarvitse kovin montaa uutista lukea, kun käsittää jo mihin tämä on menossa, tämä homma. Miksi tämä tässä Kauppalehden otsikossa, niin miksi tämä säästötarve on nyt 300 miljoonaa ja varhallakin ja niin poispäin? Mikä tämä ongelman nimi on? Niin siitä haluan hieman keskustella. Tässäkin on Kauppalehden pientä retoriikkaa, eli Lindénin mielestä hyvinvointialueiden yhteinen ja suurin ongelma on se, että valtion rahoitus tulee liian jälkikäteisesti. Silti alueella pitäisi olla tulevaisuuden uskoa. Rahoitus ei ole niin masentava kuin miltä juuri tämänhetkinen tilanne näyttää. Tässä on siis 16.10.23 Kauppalehden otsikko. Mutta tähän, miksi nämä hyvinvointialueet on tällaisessa suossa ja mikä tämän projektin tarkoitus on, mihin sen on tarkoitus johtaa, niin siitä haluan teille kertoa ja toivottavasti saatte siitä jotain mielenkiintoista sitten. Mutta tällä kertaa ja tästä live-mainoksestani on aika taas
meidän erota hetkeksi ja tavata sitten 5.11. vuonna 2023 kello 19 alkaen sunnuntaina. Ja hyvinvointialue todella on aiheena. Ei muuta kuin se on morjes ja nähdään seuraavalla videolla ja nähdään livessä.